MP tästä. Elina Pekki ja Reetta Salmela. Hei Elina. Hei Reetta. Mä kysyin Jodelissa, että käyttääkö jengi puhelinta samalla kun ne katsoo sarjoja ja leffoja? Ihan varmaan kattoo. No mä laitoin tähän 3 kategoriaa. Joo. Käytän, en ja joskus. Arvaa mikä oli kaikista suosituin näistä. No mä sanon, että se käytän. Joskus. Okei. Okay. Ja mä itse myös vastasin tähän joskus, koska tykkään vastata omiin kyselyihin. Totta kai. Niin tähän on tullut yhteensä 114 ääntä ja 43,9% kertoo, että joskus. 20,2 kertoo, että ei käytä ja loput 36 käyttää. Joo. Käytätkö sä? Käytän usein. Ja itse asiassa nyt viime aikoina mä oon niin pari kuukautta ollut todella syvässä semmoisessa Love Island-kuplassa, että niin jokainen aamu alkaa siltä, että mä katson Love Islandia. Mutta silloin kun sä avaat sen, se on Maikkari-sovellus, niin sä pystyt pienentämään sen, että se ruutu on semmoisena pienenä vähän niin kuin ikkunana sun näytöllä, ja sä pystyt samalla sellaan puhelinta. Niin mä tein siis välillä myös sitä, että mulla pyörii se Love Island siinä pienenä, ja sitten mä ajattelin, että pelaa tai sanapeliä tai... No IG:tä ei voi katsoa, kun se ei pysty pyörittämään samaan aikaan 2 videota, whatever. Mut joo. Pysyykö sä yhtään kärryillä, että mitä siellä Siinä tapahtuu? ei ehkä niin paljon tapahdu, että siinä niinku koko ajan pitäisi pysyä hököllä. Mutta joo, tää on mun viimeaikainen kokemus. Mutta Okei. myös ihan vaan telkkaria katsoessa. Täällä kommenteissa on kritisoitu tätä yhtäaikaista puhelimen käyttöä. Ja täällä on siis joku ihan kirjoittanut näin, että miten typerä kysymys ja miten typerää porukkaa täällä elää nykyään, jos käyttää vielä puhelinta, kun katsoo elokuvaa. Meikäläinen. Ja mä jollain tasolla mä ymmärrän tätä, koska mä en elokuvien kanssa. Okei, jos on leffa, niin sitten ei, mutta sarjoja katon Sarjojen kanssa. Ja tähän yhteen kommentoijaan samaistuin kovasti, koska hän kertoi, että jos hän esimerkiksi on sohvalla samaan aikaan, kun mies katsoo sarjaa, joka häntä ei niinku kiinnosta, mutta hän haluaa olla siinä hetkessä mukana ja vähän niin kuin silleen, teetkö puolivalolla pysyä mukana, että se toinen voi Mutta selittää. on ihan ymmärrettävä. Jep, niin tähän samaistun ja kyllä välillä katson puhelinta, varsinkin jos poikaystävä katsoo, mutta välillä myös ihan omien sarjojen kanssa. No tästä elokuva-aiheesta, niin törmäsin siis myös tämmöiseen jodlaukseen, että olipas leffassa hauska näky, kun teinit kiemurtelivat kyllästyksissään ja vähän väliä vilkuilivat puhelinta turhaan. Toi Missä on liikaa. keskittymiskyky? Mun mielestä on aivan hirveää, että siis joku menisi elokuvateatteriin, sä maksat siitä, että sä menet sinne katsomaan sitä leffaa ja sitten sä katsot puhelinta elokuvateatterissa, missä ylipäätään tarkoitus, että siellä on pimeää. Niin. Ja tosiaan tosi häiritsevä, miten sä istut siellä ylimmällä rivillä ja sit sä vaan näet, kun kaikilla on kännykät. Joo, ei mä en niinku pystyisi. Jep. Mutta missä on nykyään ihmisten keskittymiskyky? Ei ole. Mä ehkä on huomannut tämmöisen niinku ilmiön, kun mä olen katsonut jotain sarjoja, että niihin on siis tullut jotenkin tosi paljon semmoista räiskyvyyttä. Okei. Et varsinkin mä siis on viime aikoina kattonut ihan pari semmoista K-draamaa. Ja niissä Eli Korea. Joo, Joo. tämmöisiä korealaisia. Niin niissä ihan todella paljon tapahtuu, niin kuin silleen, niissä käytetään tosi paljon semmoisia efektejä ja väriä ja se niin kuin ihmisten, no toki siis siellä varmaan kielessäkin on se intonaatio paljon enemmän, mutta se on semmoista todella räiskyvää. Okei. Et mun mielestä se on tosi hassua silleen, mä en ole ehkä ihan hirveästi myöskään katsonut niin pitkään aikaan silleen kunnolla sarjoja, mutta en mä huomaa, mulla on nyt menossa sit Netflixistä vaikka sellainen sarja kuin Ruukie, niin en mä huomaa siinä samanlaista semmoista niin kuin tavallaan ilotulittelua kaikilla väriä ja onko efekteillä. Aasiassa jotenkin lähtenyt ihan lapaasesta tuo? No ehkä, mutta sitten mä oon siis kuullut myös ja ehkä huomannutkin joissakin siis lastenohjelmissa samaa, että on tosi tällaisia nopeatempoisia. Mä oon nähnyt myös IG:ssä jotakin semmoisia listauksia vanhemmille, että tässä lista elokuvista tai lasten ohjelmasarjoista, missä ei ole tollaista, että mitkä on semmoista rauhallista katsottavaa, koska on niin paljon semmoista, missä on niinku liikaa hälinää, niin sit se on lapsille jotenkin vielä pahempi. Ja tuo on mun mielestä jotenkin tosi hassua, että joudutaan jo laatimaan listoja tämmöisistä asioista, että mitä niin kuin lapsille ei voi näyttää, ettei tule liikasta jotenkin. Onko se dopamiini, mitä siitä sitten erittyy tämmöisestä nopeatempoisesta. Jep. Mutta se myös on siitä lukenut, en ole hirveästi perehtynyt, mutta siitä, että elokuvia myös niinku tyhmennetään tai sille yksinkertaistetaan, koska ihmiset ei niinku pysty pysymään niissä enää perässä. Tuleeko sinulle mieleen jotain esimerkkejä? Tai? Että esimerkiksi Netflix on sille systemaattisesti niin kuin yksinkertaistanut vaan niitä juonikuvioita ja sille, että asioita ehkä toistetaan elokuvan mittaan useita kertoja, että mitä on tapahtunut aiemmin, että jos sä oot sattunut katsomaan puhelinta, niin sitten sä tiedät, että niin kuin pysyt silti kärryillä siinä, mitä elokuvassa tapahtuu. Joo, mä oon siis lukenut varmaan Yleltä tuosta jonkun artikkelinkin. Mun mielestä siinä oli tää Matt Damon, se näyttelijä, kertoi, että hänelle on kanssa sanottu tätä, että niissä pitäisi jotenkin toistaa näitä menneitä tapahtumia. Okei. Joo, mutta sitten siinä oli mun mielestä samassa haastateltu myös tämmöisiä niin kuin
ihmisiä, jotka työkseen niin kuin kirjoittaa näitä elokuvia, niin heillä ei ollut jotenkin ollut samaa kokemusta, mutta ne oli mun mielestä kaikki suomalaisia, että mä en myöskään tiedä, että onko se sitten tuolla Amerikan markkinoilla niin kuin eri meininki. Mutta milloin sä oot huomannut, että sun keskittymiskyky on laskenut? Varmaan siis joku tämmöinen, että vielä ala-asteella on jaksanut lukea koulukirjoja ja ihan silleen pitkään lukea jotain tiettyjä artikkeleja. Kyllä yläasteella ehkä huomasin jo sen, että, tai varsinkin lukiossa, kun piti vielä jotenkin semmoista tieteellisempää tekstiä lukea, niin kyllä se siellä viimeistään on ollut vaikea niin kuin keskittyä jo pitkiin teksteihin. Joo, mä sanon, että mulla on tosi sama, että ala-asteella jakso lukea, että sillä mä sitä mittaan jotenkin. Että sit kun sai yläasteella älykännykän, niin sitten se meni jotenkin siinä ja sitten se on vaan niin kuin, että pitää nähdä tosi paljon vaivaa siihen, vaikka että saa luettua ja niin kuin päättää, että nyt minä aion lukea. Joo, mutta mulla on toisaalta sitten myös jotenkin hyvin sille vastakkainen kokemus. Ja tämä ei välttämättä ehkä liity silleen keskittymiskykyyn, mutta mä huomaan, että vaikka siis, jos mä katson jotain telkkarisarjaa, niin kuin mä oon vaikka nyt katsonut sitä Ruukeita viime aikoina tosi paljon, niin mä saatan siis istua sohvalla ja katsoa sitä sarjaa. Ja mä tiedostan, että mun poikaystävä on tuossa vieressä. Ja sitten kun mä oon kattonut sen jakson, vai ihan seuraava ehkä välissä käyn siinä tein jotain muuta, niin mun poikaystävä saattaa olla silleen, että eikö sä nyt laita näitä tiskejä? Mä olin, että mitä tiskejä? Kuka? Mitä? Mitä tässä on tapahtunut välissä? Sitten se vaan, just äsken käytiin keskustelua, että minä laitan pyykit ja sinä laitat tiskit. Ja mä että ei mulla ole minkään maailman käsitystä, että mä olisi käyty tämmöistä keskustelua. Eli sulla on vaan niin sellainen äärimmäinen keskittymiskyky. Siis ehkä joo, tai siis mua välillä ihan pelottaa se, että jos mä niinku käyn oikeasti tai en välttämättä käy keskustelua, mutta ettekö vastaan, jos toinen sanoo jotain. Ja mulla ei ole minkään maailman käsitystä sen jälkeen. Tämä siis tapahtuu mihin kaikkea olet lupautunut tässä? Niin, siis no sekin. Ja sitten kun tämä tapahtuu mulle, siis jos mä luen kirjaa, no se on vielä mun mielestä silleen ihan ymmärrettävää. Se on ollut mulle jotenkin aika nuoresta asti, että mä en siis kuule enkä näe mitään, jos mä luen kirjaa. Mutta sama käy sarjojen kanssa, elokuvien kanssa, jos mä katson puhelinta. Tai siis jos mä onko vaikka se niinku missään kohtaa kontaktissa muihin ihmisiin sun elämässä aikana? Mä oon ihan varma. Mutta siis jotenkin semmonen, mulla on jotenkin, tai siis tiedätkö, lautapelit. Jos mä mietin jotain mun seuraavaa siirtoa, mä en välttämättä kuule, mitä toinen ihminen sanoo Mutta mulle. on tavallaan aika ihailtavaa, koska nykyään on niin silleen, tuntuu, että kaikki vaan puhuu siitä, että keskittyminen on silleen tosi herpaa. Tai toi itse ei ole asiassa. semmoinen, että mä voisin valita, että milloin sitä tapahtuu valitettavasti. Niin, se olisi vielä kätevämpää. Niin. Mutta kun mä alkoin selvittää tätä, että onko se oikeasti lyhentynyt se keskittymiskyky, ja kaivan tänne vähän muistiinpanoja, mutta katsoin semmoista videoesseitä, mun ystävä lähetti mulle Joo. joku aika sitten semmoinen, missä siinä joku videoiden tekijä tai tämmöinen some-ihminen niin kuin selvitti sitä, koitti etsiä tutkimusartikkeleita siitä keskittymiskyvystä ja että miten se niin kuin asia on, että onko meidän keskittymiskyky heikentynyt. Joo. Ja sitten mä niin kuin huvikseen sitten alkoi niin kuin huomasin, että mä en ihan niin kuin, että pittiin taukoa ja sitten mä alkoin listaamaan, että mitä kaikkea mä niin kuin tekin siinä aikana, kun mä yritin sitä videota katsoa. Niin siitä hetkestä, kun laitan videon päälle, niin mä oon laittanut ruokaa, käynyt soittamassa pianoa, käynyt laittamassa hiuksia, laittanut sulle siitä kuvia, kun mä oon laittanut hiuksia, Ai niin. pelannut sanapeliä, käynyt Instassa. Ja sitten jossain kohtaa mä olisin, okei, vois taas katsoa sitä. Tässä kohtaa mä olin 4 minuuttia katsonut sitä videota. Ollut. Ja sen jälkeen katsoin vielä jonkun matkaa sitä videota. No mikä se oli se loppu, tai niinku kertoittiinko siinä? No niin kuin mä en jaksanut katsoa sitä loppuun. Ja mä päätin, että mä katson sen tänään. Niin mä en ole ihan varma niin kuin sit kaikesta sisällöstä. Mutta se pääpointti oli se, että hän ei löytänyt semmoista niin kuin tutkimusnäyttöä hänen näillä tiedonhakutaidoilla, mikä olisi tukenut sitä, että se olisi jotenkin niin kuin laskenut kollektiivisesti meidän kaikkien keskittymiskyky. Että enemmänkin se on vaan niin kuin lisääntynyt se taito, millä ihmisiä pystytään niin kuin nappaamaan niiden huomio. Että nykyään niin kuin tiedetään tosi hyvin, että miten ihmisistä saadaan se niin kuin keskittyminen herpaannuttua johonkin asiaan, mihin se halutaan. Että on niitä välkkeitä ja on, jos sä otat vaikka TikTokia, niin siinä, että jokainen sana välkähtää, mikä on tekstitetty siinä videossa. Että se koko ajan niin pitää sun huomiosta kiinni. Ja ihan ylipäätään kaikki värit, notifikaatiot. Tiedätkö, sä katsot jotakin TikTokissa jotain, siinä on kuva, missä on teksti. Joo. Ja sitten siinä taustalla pyörii joku Minecraft-video tai Subway Surfers-video, että sun keskittyminen pysyy siinä videossa. No ihan on siis ihan parhaita. Siis kyllä mä katon noita, kyllä mulla tulee ja kyllä siis, joo. Mutta en mä tiedä, ei siinä mitään järkeä ole. Se on ihan hirveää, että tarvii jotain tollasta, että saapi sen jotenkin itselle. Mutta sillä, että periaatteessa se ihmisen kyky ei ole välttämättä kadonnut itsessään, vaan se ympäristön kyky
kiinnittää sun huomioon, se on parantunut. Oletko koskaan katsonut näitä TikTok-videoita tai muitakaan lyhyt videoita niin kuin tavallaan tuplanopeudella? En. Ja se on musta kans ihan hirveetä, että et siihen on se ominaisuus ylipäätään laitettu, että ei pysty tuplaamaan. Mulla on semmoinen, tai siis kun olen välillä syyllistynyt tähän, mutta siis se johtuu mulla siitä ainakin, että niissä videoissa annetaan se koukku. Ja sit ei mua kiinnosta se, että sä meikkaat ja selität jostain asiasta, mua kiinnostaa vaan se koukku. Ja se koukku on siellä jossain se videon viimeinen lause. Niin sitten, mutta kun en mä voi skipaata, koska se voi tulla siinä puolivälissä. Niin sitten mä saatan katsoa sen, koska nykyään TikTok-videot voi myös silti olla tosi pitkiä. Että ne saattaa olla vaikka 10 minuutin mittaisia. No, ei ne yleensä ole ne, missä on semmoista koukut, mutta siis silleen, että vaikka se olisi 1,5 minuuttia, niin en mä nyt jaksa sitä 1,5 minuuttia niin istua siinä ja katsoa, että no, meikkaappa vaan nyt, mutta kerropa mulle nyt kuitenkin sitten, että mitä siinä kävi, kun sä kävit siellä kaupassa. Joo. Niin sit tommosessa mä oon kyllä syyllistynyt tähän 2x-nopeuteen. Mä en ole lähtenyt tähän. Mutta soitin tästä asiasta vielä, sit kun en katsonut sitä videota loppuun, niin soitin aivotutkijalle ja otin tähän nyt taas meidän keskustelusta pointteja ylös. Ja hän siis sanoi niin kuin ihan tätä samaa, että ihminen ei sinänsä ole, niin kuin, sitä on tosi vaikea mitata siis, että ollaanko me niin kuin kollektiivisesti jotenkin huonompia keskittyjiä, koska ei ole dataa mistään aiemmasta, jostain keskiajalta ei me sieltä tiedetä. Ja sitten toisaalta ihmiset on tosi yksilöllisiä, se vaihtelee tosi paljon päivän mukaan, niin että se on tosi vaikea rakentaa sellainen tutkimusasetelma, missä mitattaisiin jotenkin niin kuin esim. Sekuntitarkkuudella, että semmoisiakin tuloksia niin kuin on ollut jossain mediassa ja muussa, mutta ne ei niin kuin, periaatteessa ole aika vaikeita. Semmoisia hirveän paljon tai ne ei välttämättä hirveän luotettavia. Mutta sitten se puhuu siitä, että sen lisäksi, että tämmöinen niin kuin että ihmiset on keksinyt tapoja, millä niin kuin koukuttaa, niin ihan vaan se, että nykyään sen koukuttamisen tekee data, eikä niin kuin ihminen. Että ennen mainoksissa on hyödynnetty kaikkia shokeravia juttuja, mutta nykyään kun se on datan perustava ja sitten se on vielä yksilöllistä, että niin kuin jokaiselle rakennetaan ihan, että se algoritmi huomaa vaikka, että jos sä oot nälkäinen vähän tai jos sua kiukututtaa. Joo, mulla on koko ajan mun algoritmi täynnä niin kuin matkailua, ruokaa, koiria, vauvoja, niin kuin ihan koko ajan. Se tietää ja niillä se niin kuin niin, mutta se on hurjaa ja sitten se oli vaan se, että tämmöistä ei ole niinku ikinä ollut, että se on niin taitavasti tehty, että mutta emme ikinä niinku eletty tämmöistä aikaa aiemmin. Mutta miten sitten niinku tavallaan, antoiko se mitään neuvoja tai vinkkejä, että miten tästä pääsee irti? No kun mä siltä kysyin tämmöisen kysymyksen, minkä Oulu Jodelista lukkiin, joka meni sanan tarkkaan näin, että miten tulla superihmiseksi ja osata keskittyä 110% ilman, että muuttaa erämaalle tai on ilman somea, mikä on siis ihan validi kysymys, koska niin kun, jos se keskittymiskyvyn puute johtuu siitä ympäristöstä, niin onko se mitään muuta keinoa kuin niinku lähteä sinne erämaahan. Ja sitten se oli jotenkin vähän nauro siinä ja oli silleen, no ei varmaan. Ja puhui siitä, että yksilöä vastuutetaan tosi paljon, että on hirveästi vinkkejä, että tee näin ja rajoita somea. Ja sittenkin oli, että onhan se ihan fiksua niin kuin pitää vaikka silmällä sitä omaa ruutuaikaa ja missä sovelluksissa on, että se voi olla silleen herättelevää. Mutta sitten hän oli jotenkin silleen, että eihän kukaan vaadi niin kuin ihmisiä olemaan koko ajan saatavilla tai vaikka töissä koko ajan vastaamassa sähköposteihin, että me jotenkin yhdessä kehitetty semmoinen säheltämisen tapa ja tartutettu se toisiimme. Toi säheltämisen tapa on niin hyvä sana. Oikeasti mulla on niin paha säheltämisen tapa. Niin on. Ja sitten se oli vaan, että työpaikalla pitäisi niinku tyyli sopia, että hei voinko simottaa kaikkea, että aina tiistaisin aamupäivällä kukaan ei vastaa puheluihin tai sähköposteihin, vaan tehdään jotain semmoista keskittymistä vaativaa. Koska sitten sitä jotenkin, se toi semmoisen huolen, että tosi paljon asiantuntijatyö vaikka lisääntyy, mutta ei ihmisellä ole aikaa niin kuin asiantuntijoina kehittää sitä asiantuntijoita tai oppia mitään, kun ne on vaan semmoisia palasteisia, ne kaikki työtehtävät. Jep. Niin sitten se jotenkin peräänkuulutti. Hirveä sana jotenkin. Ja toi varmaan siis toimii tosi monessa asiassa, mutta kyllä mä vaikka huomaan omassa työssä silloin varsinkin, jos tekee niinku etusivuvuoroa, eli on se, joka vastaa, jos tulee joku hätätilanne, niin soittaa jonnekin palokuntaan, että mikä siellä palaa tai silleen. Niin en mä tommosessa vois vaan olla silleen, että no enpäs nyt katso moneen tuntiin sähköpostia. Mutta varmaan monessa työssä vois. Mutta monessa työssä vois. Mutta musta tuntuu, että ainakin meidän sukupolvella on nyt silleen, että on havahtunut siihen, että ei halua olla jotenkin tämän algoritmin vietävissä ja sitten tosi paljon semmoista hidasta ja otetaan paluu semmoiseen niin kuin lineaariseen aikaan eikä algoritmiaikaan. Ja esimerkiksi mulla tulee, jos mä selaankin noita videoita, no ensinnäkin tosi paljon kaikkea semmoisia hitaita harrastuksia, jotain neulontaa ja askartelua ja tämmöistä, mutta sitten aina välillä tulee semmoisia, että no niin, tämän videon aikana ole vain hetki, pysähdy, hengitä, tämä on sun semmoinen resting point, että pidä niinku taukoa. Ja sitten mä oon silleen totta, että vois hetken pitää. Joo.
Tai en tiedä, onko sä huomannut tämmöistä? No mulla ei ollut ehkä tommosia, mutta mulla siis tuli yhteen väliin, tai mun mielestä tosi hauskaa, semmosia suujumppia tai jotenkin. Että siinä aina joku semmoinen sama tietty, semmoinen tahdikas musiikki, ja sit siinä piti tehdä kaikkia illistyksiä ja kaikkia huulia liikutella tiettyihin suuntiin. Sitten mulle ne oli ehkä vähän silleen samanlaisia, että se toisen jotenkin tauon siihen scrollaukseen, ja sitten mä tein 2 minuuttia huulten pyörittelyjumppaa. Ei siinä mitään järkeä 2 minuuttia aika pitkä. No ne oli semmosia, joo. Ja sitten kyllä se välillä niinku herätteli siihen, että no nyt tässä on taas niinku istunut silleen 40 minuuttia samassa asennossa sohvan nurkassa. Mutta nyt mulla taas keskittyminen katkeaa. Oikeasti miten voi olla tämmöistä? Mun piti kysyä sulta, että siis mikä sun ruutuaika on ollut? Joku 5 tuntia ainakin. Mä oon katsonut sitä Love Islandia puhelimelta. Se aina lisää tunnin päivässä. Totta. Tuo on kyllä mulla on siis 3 tuntia ja 50 minuuttia. Joo. Mutta mä oon sen lisäksi siis kuitenkin tehnyt tietenkin töitä koneella ja sitten oon katsonut sitä ruukeita kotona. Ja Jep, oikeasti niinku, jos toi puhelimenkin on aika iso toi aika, niin. Mutta sitten kun miettii, että mitä kaikkia muita ruutuja tulet päivän aikana kattoneeksi, niin, pitäisi varmaan olla vaan ilma. Niin, kun sit aina välillä tulee somessa vastaan näitä, että no nyt ihan vasta, mulla tuli vastaan semmoinen tyttö, joka oli lähtenyt siis 10-päiväiselle retriitille Nepaliin. Ja se oli tämmönen, niin kun, mihin tuli siis 60 eri maasta ihmisiä, siellä oli 100 ihmistä. Ja kaikki oli 10 päivää ilman puhelimia. Kuulostaa upealta. Ja hän siis sanoi, se on siis ylipäätään tämmöiseen retriitteihin ehkä liittyy tämmöinen niinku joogaaminen ja tämmöinen hiljaisuus ja meditaatio ja kaikki. Niin se sitten sanoi siinä videolla, se oli siis kuvannut semmoisella käsikameralla sen videon ja sen niinku siitä kokemuksesta. Niin se sanoi, että jossain vaiheessa siellä loppupuolella se oli ihan siis itkenyt sen meditaation aikana, kun se oli ollut niin onnellinen, että hän on niin pitkästä aikaa ja ehkä ensimmäistä kertaa elämässä jotenkin siis niin siinä niin kuin läsnä siinä hetkessä. Kuulostaa ihanalta ja haluan myös, en tiedä oikeasti niin kuin, riittäisikö motivaatio, että jotenkin alkaisi järkkäämään, että menisi 10 päivää, mutta kuulostaa upealta. Jep, ja kun hän vielä jotenkin siinä myös sanoi sitä, että siellä tuli niin jotenkin paljon lähemmäksi ne ihmiset, ketä siellä oli. Että he on sen jälkeen matkustanutkin yhdessä ja kaikkea, että kun hän sai niin hyviä ystäviä sieltä. Esimerkiksi nyt viime viikolla mä näkin semmoinen yhtiö, kun Commodore oli julkaissut uuden simpukkapuhelimen. Joo. Ja sitten siihen sai tyyliin niin kuin WhatsAppin ja Telegramin ja semmoiset viestisovellukset, mutta ei mitään niin kuin muita someja. Ja no sitten siinä on näppäimet ja silleen, miltä nyt simpukkapuhelin näyttää. Mutta joka tapauksessa tuntuu, että tosi paljon nyt silleen haikaillaan semmoisen niin kuin ehkä meidänkin lapsuuden aikaan, missä on ollut tosi vähän laitteita verrattuna nykypäivään. Ja sitten tommosetkin lähtee niin kuin lentoon, tai en tiedä lähteekö, mutta luulisin, että ihmisiä kiinnostaa, koska on niin kovaa tarve vähentää sitä ruutuaikaa. Mutta sitten on silti jokseenkin niin kuin nykyaikana, että sitten sillä pystyy niin kuin jotakin kumminkin vapissakin laittaa viestiä. Mutta kyllä mun mielestä silti vähän, tai en itse uskaltaisi ehkä laittaa tuommoista laitetta, tai niin kun ei siitä näkökulmasta, mutta mulla on tosi paljon kaverisuhteita siis on tällä hetkellä sosiaalisessa mediassa, tai siis niin kun, että me vaikka Snapissa jutellaan, että ei mulla ole kaikkea mun kavereiden puhelinnumeroita, niin jos mä nyt vaihtaisin tuommoisen puhelimen, niin mulla tippuisi kuitenkin aika paljon silleen tämmöistä niin kuin aktiivista välienpitoa ja niin kuin kuulumisten kyselyä pois. No rajoitatko sä sun ruutuaikaa sitten jotenkin muuten niin kuin puhelimella? Kun mulla on siis itse asiassa, mulla oli yhteen väliin semmoinen ihan hirveä siis nettikirppis tämmöinen kausi, että mun oli siis pakko laittaa niihin siis nettikirppiksi ja sitten mun puhelin niin kuin ihistä jotenkin shoppailee ruuan. Niin mulla on niihin nyt niinku semmoinen, mitähän niissä on aikaa per päivä. Mä oon laittanut yli 10 minuuttia, että mä voin käyttää. Mutta nykyään sen jälkeen, kun mä sen asetuksen laitoin, niin tosi harvoin tulee käytettyä sitä aikaa. Mutta on tähän kaikkia hyviä, että se mun kaverilla on sellainen, että aina ennen kuin se menee IGC, niin sitten sen pitää tuli laskea joku matikan lasku. Joo. Ja sitten se vasta pääsee sen sisälle. Tai sitten on semmoisia, missä pitää eli meditoida hetki tai joku hengitysharjoitus ja sit sä avaa sulle vasta sen sovelluksen. Tai mulla oli joskus tyyliä yläasteella, että piti kasvattaa puita tai silleen, että aina kun sä olit tietyn aikaa, siinä oli sen ajastin käyttämättä niin puhelinta, niin sit sä sen virtuaalisen metsään sait kasvatettua puita ja ostettua niille renkoille. Siis tolle, että pitää niin lähteä pelillistämään niin jopa keskittymistä, että sä pystyt tekemään sen. Siis kun mä tätä jaksoa varten kanssa katoin, että mitä kaikkea on, niin mä siis törmäsin niin söpöön. Varmaan tässä niin kuin myös tällä ulkonäöllä pelataan. Siinä oli siis semmoinen papu. Ja sitten sitä papua niin kuin kasvatetaan tässä. Focus Friend. Niin suloinen. Joo.
Niin tää on siis tämmönen, tätä papua täällä kasvatetaan ja sen kanssa tehdään asioita. Ja sit kun sä et oo puhelimella, niin se siis virkkaa sillä aikaa. Niin sit sä siitä virkkauksen edistymisestä näet kauan, kun sä oot ollut puhelimelta pois. Tosi söpöä. Ja siis mä olisin lainannut tuon niin heti, mutta mä en muistanut mikä mun Apple ID:n salasana on. Ehkä tämän jakson jälkeen. Ehkä tämän jakson jälkeen. Mun viikon somenosto on tämmönen hauska trendi, mikä nyt on niin kuin näkynyt paljon varmaan tekee, kun on tää kesä ja kiva keli. Niin Joo. siis ihmiset on tehnyt tällaisia videoita, missä ne on vaikka tiedätkö, jossain veneilemässä tai jossain rannalla. Ja sit ne kirjoittaa siihen, että tekoäly on pelottavaa, että se teki musta videon saikkupäivänä veneilemässä. Lol. Että just vaikka jotain tällaisia. Ihan sika hauska trendi Joo. mun mielestä. Ei ole näkynyt mulla. Mutta mitä sun tämän viikon somessa on ollut? No ei ole tämän viikon, mutta taas tänään kun avasin, niin oli tullut tältä somettelta uusi video, niin tuli mieleen, on siis niin kuin pidemmän aikaa jo seurannut. Mutta hirveän kiinnostava sellainen vaikuttaja, josta mä en tiedä, että onko se oikea ihminen vai ei. Ja Okei. ei ole niinku, se niinku tekoäly, vaan mä luulen, että hän on näyttelijä. Mutta semmoinen nuori tyttö ja sitten se niinku alkanut se somen tekeminen siitä, että hän on just eronnut ja hän on muuttanut uuteen kaupunkiin ja sitten hän koittaa niinku rakentaa sitä elämää uudelleen. Ja sitten se on, niinku, on se ollut jo kuukausia, niin seuraa sitä sen elämää, sitten se kuvaa sitä ja kertoo niistä sen kommelluksista vähän semmoista My Day-tyyppistä, tavallaan jotain Get Ready With Me-juttuja. Mutta se on jotenkin, se on tosi napakasti editoitu, se on niin hirveästi eri kuvakulmia, se on jotenkin niin silleen tuotetun näköinen, niin mä luulen, että se näyttelee, mutta sitten mä silti tosi mielenkiinnolla seuraan sitä, koska sillä on kiinnostavia juttuja tapahtuu sen elämässä ja sitten sillä on välillä kaupallisia yhteistöitä, Okei. mutta sitten mä just koitin googlata, etteikö sitä Redditistä kaivaa, että onko tämä oikea ihminen vai onko tämä näyttelijä, tietääkö kukaan ja onko sitten jotain keskustelua, mutta en mä vieläkään tiedä. Toi kuvakulmat kyllä kuulostaa. Harvoin ehkä lyhytvideoissa on sille useita kuvakulmia. Sepä, mutta Reagan Lynch, Reagan Lynch, sillä Tää löytyy. laittaa testiin, että mitä mä ajattelen sitten kun mä näen. Ensi viikolla me puhutaan noloista tilanteista, häpeästä, ehkä syyllisyydestä ja nostetaan meidän noloja hetkiä pöytään. No kyllä. Vähän jännittää, että mitä sitä uskaltaa kertoa. Katsotaan. Mutta mä ajattelin kysyä tällä viikolla Jodelista, hashtagilla MP tästä löytyy sellainen kysymys, että nolottaisiko sua, jos sun kaveri alkaisi laulamaan täydessä bussissa? Ei, tuo on niin hyvä kysymys. Voit vastata kyllä tai ei. Haluan nähdä, mitä ihmiset vastaa tähän. Ensi viikkoon Retta. Ensi viikkoa Elina. MP tästä. MP tästä podin juonsivat Elina Pekki ja Reetta Salmela. Sen kuvasi, äänitti ja leikkasi Miika Yliniemelä Kalevan studiossa Oulussa. Somesta vastasivat Sanni Mäkinen ja Roosa Nousiainen ja sarjan on tuottanut Maria Jyrkäs-Ullakko. Kuuntele lisää jaksoja ja muita Kalevan podeja Kalevan sovelluksessa tai osoitteessa kaleva.fi/podcast.